No niin, lähdetään testailemaan uutta kelekkaa. Nyt on nimittäin Yamaha iso tourinki RS Venture TF vaihtunut Lynx Rave Enduro, eli ei varmaankaan oikeastaan yhtään enempää erilainen kelkka voisi nyt olla alla. On ne näillä noin 100 kiloa eroakin märkäpainossa, eli katsotaan miltä se tuntuu. Minkälaisia eroja. Mistä tähän kelkka käytiin ja lähdetään kokeilemaan. Nyt vaan tuossa järvellä ihan pikkumutka ja lähdetään huomenna sitten Paljakkaa heittää pitempi lenkki. Tai sehän riippuu, onko siellä tarpeeksi lunta, nimittäin tämä talvi on ollut tosissaan vähän luminen tähän alkuun. Eletään nyt tammikuun ihan alkuun. Huomenta. Lähdettiin tälle aamua hyvissä ajoin liikenteeseen, niin ollaan tuolla Paljakassa sitten auringon nousuaikaa ja saadaan tämä lyhyt valoisan aika sitten nautiskella kelkkailusta tuolla Puolangan ja ehkäpä Hyrynsalmen suunnalla. Katsotaan missä päin siellä ylipäänsä lunta on, koska tälle talvea on kyllä aivan mahdottoman vähän lunta tähän vuoden aikaan nähden. Tammikuun 5. päivä on ja tässä on kyllä tosissaan kuumeisesti tätä valkoista kultaa odotettu taivaalta. Reipas 20 astetta on pakkasta, eli tämmönen kuitenkin kohtuullisen rapsakka päivä tuli tälle päivään ajella, mutta Lynkerössä ei ole kovin kuumusta tuulisuojaa, niin miten se puhaltaa naamalle, mutta kohtapa se selviää. Katsotaanpa 75 kilometrin ketjun kiristys. Täältähän me nähdään, kun me tuosta painetaan vähän käsijarrua ja kokeillaan tätä. Siellä tuntuu pikkusen välystä. Se ketju aina alussa vähän venähtääpi. Mä kokeilin silloin, kun tää oli vielä ajamaton ja siinä sitä välystä ei ollut, joten käydäänpä kirimässä tuo välys pois. Se tosissaan ensimmäisen kerran pitää 75 kilometrin kohdalla tehdä. Ja se tapahtuu tuolta toiselta puolella. Mitenhän me jää se leppoa. Joka tapauksessa se on tuo pultti tuolla. Ja se kiritään. Tällä avaimella se tulee mukaan tässä kelkassa. Elikkä tuolta tuonne noin. Sen verran kirittää, että rupeaa tuntumaan vastusta.
Nyt siinä ainakin tuntuu. Sitten pitää löysätä. Siinä kuuluu pieni naksaus. Käydään katsoa nyt toisella puolella. Lähtikö välys pois? Ei tunnu enää välystä. Okei. Eiköhän lähdetä testiajo heittää. Pannaan vaan nuo kuomut kiinni takas tuohon ja lähettiin. No niin, sehän kehrää hienosti. Lähdetään vielä testaa pieni testiajo ja lähdetään sitten kotiin. Mulla on mennyt käsi vähän vesikellolla, nimittäin sen verran hankkaa. Mä kokeilen vähän toisia hanskoja, jos niillä olisi vähän parempi ajaa. Mutta ei enää pysty paljon, mutta käydään testaa sen verran, kun ketju säädettiin, että mitä tunnustaa. No niin, ensimmäiset reitit on ajeltu ja ihan hyvät fiilikset on. Heti meni vesikellolle käsi. Kyllä se tuo patikossa rytyyttäminen on melkoista hommaa ja varmaan tässä vielä tulee vähän puristettua liikaa. Alkukautta. Teenpä panna tuo kypärän sulhamaan tuonne peräkonttiin, nimittäin sen verran jäinen. Onhan se komeen näköinen kelekka. Ja ihan erilainen kuin entinen kelekka. Ja sehän tässä tietysti oli tarkoituskin, jos olisi ollut samanlainen, niin sittenhän se vaihto ei olisi kannattanut. Mutta nyt on vähän erilainen ja siinä sitä pääsee tässä vähän oppimaan jotakin uutta. Edellinen kelkka oli tosissaan iso painava nelitahti tourinki ja ehkä vähän alustarakenteelta ja niin poispäin. Vähän vanha-aikainen, vaikka ei se kauhean vanha kelkka ollutkaan. Ja tämä taas sitten edustaa tätä rytyytysajoa, patikkoajoa varmaan tämmöisille urille, nimenomaan hoitamattomille urille. Pitäisi olla ainakin se yksi parhaimmista kelkoista, mutta hyvältä vaikutti, helppo ajaa.
Se on mukava ottaa vähän tuntumaan aluksi ennen kuin lähtee pitempiä reissuja heittämään, että varmasti kaikki pelaa. Näyttäähän tuo pelittävä. Alkaa pikkuhiljaa luottamusta syntymään. Aina kun Yamahasta siirtyy muihin merkkeihin, niin siinä vähän aikaa, ihan oikeasti vähän aikaa, on semmoinen pieni pelko perseessä, että kestääkö nämä laitteet, mutta siinä se tulee pikkuhiljaa se luottamus, jos laitteet kestää. Mutta sehän jää nähtäväksi. Alkuviilikset on oikein hyvät. Ja paras vinkki, mitä voi antaa kelkkailijoille, niin on se, että lähtikää hyvissä jo aina liikenteeseen. Koittakaa tulla ennen pimeätä takaisin. Ei nimittäin ole kiva, jos olette aivan väsyneitä päivän ajaneet ja kone leviää pimeeseen mehtään ja jonnekin keskelle korpeen. Niin se on melkoinen taivaalla sieltä sitten pimeässä taivaltaa takaisin. Mutta nyt on valosaa ja päästään valoisella ajelle kotiin päin. Tää on kiva. Ei muuta kuin kelekka kiinni ja tien päälle. Ei siinä mitään. Minäpä lähden ajelemaan kotia. Alkaahan tuo jo pikkusen tuntumaankin, että väsyttää. Mutta niin se pitääkin. Se on ollut hyvä kelkkailupäivä, jos on paikat jumissa ja mukava lähteä levähtelemään. Ei siinä mitään. Nähdään seuraavalla reissulla. Moro!